Mennäänkö puiston katsomaan eläimiä? No niin, kupittaa puisto. Siitä kalkkuna joulupöytään. Oliko sun se haavi muka? Oliko sun se haavi muka kalkkuna joulupöytään? Onko siellä kalkkuna oikeastaan? Onko isoja? Onko isoja? Kalkkuna? Opa. Mikä? Tipuja vai? Joo. Ei ole tipuja täällä. Tipuja ei näynyt. Tiputta varmaan kanojen kanssa tuolla talossa, ne on vaihtanut näkään toistepäin, ne viime vuonna oli toistepäin. Hyi, tuolla olisi kauhean näkö koko ajan. On valtavia. Hei, latelammas. Joo! Hienosti. Annoitko sille ruokaa? Oliko ihanaa? Maiskis, maiskis. Joo! Haluatko antaa vielä? Kato nyt. Nyt se tulee. Joo! Ui, kun sä olit reiva. Oliko hauskaa? Sä. Mä haluaisin näyttää naaren kanssa. Sä? Anna mun näyttää tuo. Kiittää, meneekö sä liukumaan sinne? Joo. Yleisillä. Jyrkät rappuset. Hienosti sä menit. Meneekö sä liukumaan? Yleisillä. Ei iskä voi tulla sinne. Se on Samuelin leikkipaikka. Meneekö liukumaan? Joo, joo. No niin. Hienosti meni. Hiakka leikkejä. Onko tämä Samuelin uusi ravintola? Samuelin ravintola. Siinä on kaskiskin ihmeissä kuule. Oliko nälkä? Okei. Okay. Okei. Okay.